700 tuntia. Aletaan olla vähän väsyneitä, mutta... Tuo laulaa ja vähän niinkö liippas mulettee. Joo. Setseri tulee. No niin, mutta... Kaikille ne setserit aina. Setseri! Setson. Meni miten meni. Eikö siellä ole jotain jo tallenteita? Ei kun nyt me olemme tallenteita. Näin se lähtee. Levyn tekeminen alkoi periaatteessa siitä päivästä, kun Mika Railo tuli bändiin. Olin mä puhunut jo Tommille ja Arturillekin, että uusi levy pitäisi tehdä, vaikka se oli kyllä todella hataralla pohjalla, kun ei mulla ollut varmaan kuin yksi tai kaksi biisiä edes valmiina. Joka tapauksessa lähtölaukaus laukaistiin, olisiko ollut heinä-elokuuta 2012. Elenille levy oli ilmestynyt 3-4 kuukautta aikaisemmin. Visioita, että minkälainen levy tästä tulee, mutta oikeastaan jätkät sanoi melko suoraan, että nyt tehdään Tanaka rocklevy ja heitä ne kukkaketobiist hittoon. Yksi todella merkittävä muutos koko hommaan tapahtui, kun mä pyysin Liisa Uusitaloa tarkistamaan jotain mun tekstiä. Korjattuna siitä tuli mun mielestä tosi hyvä, ja kun mun englanninkielen sanavarasto on todellisuudessa aika surkea, niin tuntui hyvältä, että noihin tekstiin tuli vähän lisää syvyyttä. Sitten Liisa ehdotti, että se voisi lähettää jotain tekstejä, jos niistä saisi jotain aikaan. Aluksi se tuntui vähän oudolta tehdä valmiisen tekstin biisi, mutta lopulta siinä kävikin sitten niin, että kun mä sain uuden tekstin, niin biisi oli suunnilleen puolen tunnin päästä valmis. Lopulta niitä biisejä oli ihan helvetin paljon. Ja mä tein niistä kaikista demoja, lähettelin niitä kundelia. Lopulta siinä kävi niin, ettei ne jaksanut edes kommentoida, niitä tuli niin paljon. Alusta saakka oli ihan selvää, että me ei tehdä tätä levyä enää vanhalle levyyhtiölle, ja siinä alkoikin sitten olla pieni paniikki jossain vaiheessa, että mistäs nyt kustantaja. Ja me käytiin tekemässä Toni Kimpimäen studiolla yksi biisi, You Make Me Feel So Good, ja mä lähettelin niitä sitten suuressa toivossa levyyhtiölle ja odottelin vastauksia, mitä ei koskaan tullut. No sitten yksi päivä mä ajattelin, että mun on pakko ottaa puhelinkäteen ja soittaa niiden perään. Ja totesin siinä, että ei tää levyalan alamäki ole ihan pelkästään kuluttajien syytä, että koska mistään levyyhtiöstä ei vastata puhelimeen. Se oli aika turhauttavaa, mutta sitten mä vedin vielä ton Turenkin Recordsin puhelinnumeron siihen. Ja Topi
Salmi vastasi siellä heti reippaasti puhelimeen ja sanoi, että hyvä kun soitit mulle. Hän oli nimittäin just soittamassa mulle. Hyvä soundi. Helvetin hyvä soundi. Tää sounda hyvä tää paperi. Monta biisiä tehty jo? No oikeastaan kaikki, että tässä on, ne on niinku mielessä jo tehty, mutta käytännössä vielä vähän. Käytännössä puuttuu kaikki. Ja sit vasta kun tää levy oli tehty, niin mä tajusin, että hetkinen. Tässähän on nyt vähän niin kuin härkitty tätä menneisyyttäkin ja mehän ollaan kummatkin länsärin kasvattaja. Niin kuin moni tietää, niin Luri oli Cliftersissä ja mä olin aikoinaan Melrosessa ja oltiin vähän niin kuin entisiä vihollisia. Mutta mä oon sitä mieltä, että tällä levyllä saatiin kyllä päivitettyä tää nyt mun lanseerama Länsimäki soundi erinomaisesti. Siinä on hyvä meininki, tiukkaa settiä.